Moi, mun nimi on Heli ja tänään mä ajattelin vähän jutella, että mulla oli silloin jossain vaiheessa ajatuksena, että mä teen muutamia semmoisia aina silloin tällöin semmoisia vähän niin kuin jutteluvideoita, missä mä kerron jostain aiheesta, mitä mä oon miettinyt tai nähnyt jossain tai jotain muuta, mitä sitten tuleeka mieleen. Ja mulla on tässä nyt uuden junkkiksen kannet, että mähän en ole siis junkkiksen oikeastaan nyt ihan hirveästi tehnyt, kun mä oon tehnyt kaikennäköisiä muita askarteluja. Niin on vähän oikeastaan kaivannut sitä, niin mun olisi tarkoitus tähän ruveta valitseen sivuja, niin tossa sitten samalla kun mä valitsen niitä, niin mä sitten vähän juttelen asioista. Mutta mä joskus näytin tuolla, kun mä oon näyttänyt niitä mun tekemiä junkkiksia, niin sitä sellaista, minkä mä olin tehnyt niin kuin vaihtoon, missä oli tää tämmönen samanlainen kuvio, eli tää oli siitä mun isoäidin tekemästä semmosesta liinasta. Niin halusin tosiaan itselleni jossain vaiheessa tehdä. Se oli semmoinen vähän pehmeäkantisempi, mutta täällä on ihan sitten kirjan sivut tossa välissä. Ja tässä on nyt tosiaan kangaspäällinen, mutta mä oon laittanut tänne väliin niin kuin vanun. Et ihan tällä tyylillä en muista, että olisin niin kuin tehnyt, mutta halusin sitten kokeilla. Sitten on vähän tietysti koristellut sitä ja muuta. Olisi ollut itse asiassa aika hauskaa, jos mä olisin vaikka tohon laittanut just vaikka sitten sen mun isoäidin kuvan, niin sitten jotenkin olisi sitten sopinut teemaa, mutta tuli nyt vasta mieleen, niin nyt se on niin kuin myöhäistä. Mutta tosiaan niin mä vähän sitten kuvailen tossa ja mä ajattelin tällä kertaa jutella vähän junkkiksista. Mä tosiaan ajattelin, että mä tänään juttelen niistä junkkiksista. Että mulla se ajatus on lähtenyt siitä, että aina silloin tällöin tuolla sosiaalisessa mediassa, YouTubessa, erinäköisissä videoissa, keskusteluryhmissä ja muissa näkee niinku keskustelua tai semmoisia niinku mielipiteitä siitä, että mikä se junkkis on ja mikä se ei ole ja miten se niinku määriteltäisiin ja niin edelleen, niin mä halusin vähän niinku antaa mun omaa näkökulmaa siihen. Että mä ehkä korostan sitä, että on tosiaan mun oma näkökulma siihen, että koska jokainen ehkä ajattelee sitä niin kuin omalla tavallaan ja näin, mutta että mun mielestä se on semmoinen aihe, mikä aina silloin tällöin erinäköisissä yhteyksissä nousee esiin. Ja ennen kuin mä aloin tätä niin kuin videota tekemään, niin mä vähän sitten etin itse asiassa siitä niin kuin junk journalista niin tietoa. Ja halusin vähän niin kuin miettiä, että millaisia asioita mä haluan siitä tuoda esiin. Ja jos me nyt lähdetään miettimään ihan niin kuin tavallaan sitä sanaa junk journal, että sehän nyt Suomessa me puhutaan junkiksesta, mutta että se junk journalhan tulee niin kuin englannin kielestä ja se junkhan siis tarkoittaa tämmöistä romua, rihkamaa, jätettä, roskaa, roinaa. Että se niin kuin nähdään semmoisena tuotteena, mikä on niin kuin vanha tai niin kuin heitetty pois, semmoinen, millä ei niin kuin tee mitään tai on niin kuin sillä tavalla arvoton. Niin se on niin kuin se junk. Ja sitten se toinen sana siinä, se journal, niin se tulee itse asiassa niin kuin tuolta ranskan kielestä, että se jour siinä alussa, niin se tarkoittaa päivää. Ja tämä niin kuin journal tavallaan tarkoittaa siis tämmöistä päivittäistä tapahtumaa, että sit se journal niin kuin englannin kielessä on määritelty niin, että se on semmoinen niin kuin päivittäinen tavallaan asioiden kirjaaminen ylös tai niin kuin kerrotaan uutisia. Esimerkiksi aikaisemmin noiden vanhojen lehtien nimi saattoi olla journal. Mutta joo, eli se on niin kuin tavallaan päiväkirjamainen juttu se journal. Sittenhän tietysti se junkiksen tai niin kuin näiden junk journaleiden tavallaan lähtökohta on ehkä siellä semmoisessa scrapbookingissa, eli scrappäyksessä, että kun siellähän on niin kuin haluttu sitten säilyttää just erinäköisiä näitä muistoja, että sinne on lisätty sitten kirjeitä ja kuvia ja niin edelleen. Että se on tavallaan sieltä niin kuin jollain tavalla sitten lähtenyt, mutta että siinä on ollut ajatuksena ehkä enemmän se, että on niin kuin haluttu vastustaa kuitenkin tavallaan sitä, että kun se scrappaus on mennyt siihen, että käytetään paljon niitä uusia juttuja ja ostetaan sitä varten ihan tuotteita ja niin kuin näin, niin siinä on sitten haluttu käyttää tämmöisiä niin kuin kierrätysmateriaaleja ja niin kuin ihan sitten roskia ja tavallaan tämmöisiä vanhoja materiaaleja, että se on niin kuin
vähän semmoisena vastaiskuna ollut sitten tälle skräppäykselle. Mutta tosiaan monesti näkee sitä, että se junkkis määritellään niin kuin mun omasta mielestä hirveän niin kuin tavallaan tiukasti, että siinä ei saisi niin kuin käyttää mitään uutta ja että niin kuin kaikki pitäisi olla niin kuin tyyli täysin arvotonta ilmasta, roskia, korkeintaan jotain kierrätysmateriaalia tai näin. Ja mun mielestä siitä tulee ehkä niin kuin vaan ongelmaksi se, että mihin se raja sitten niin kuin vedetään. Mä näytän tuolla myöhemmin yhtä sellaista ihanaa kukkakirjaa, vanha näitä tämmöisiä kasvikirjoja, minkä mä just tässä vähän aikaa sitten löysin tuolta kierrätyskeskuksesta. Ja se kirja maksoi, muistaakseni, mä taisin saada sen 2 eurolla. Et tietysti mun mielestäkin se oli tosi edullinen ja olin silleen, että jes, mä oon sitten samanlaisia tai saman sarjan eri kirjoja joskus ostanut sit ihan noista niin antiikkipariatreista ja tämän tyyppisistä, joissa mä oon sitten joutunut maksaa enemmän, ehkä 5 tai 8 euroa. Niin tavallaan siinäkin mä niinku just mietin sitä, että mihin se raja niinku vedetään, että mikä sitten on jo liian kallis vai riittääkö se, että se on vanha. Ja sitten niinku se, että jos ei niissä niinku saa käyttää uusia materiaaleja niinku ollenkaan, niin sekin on mun mielestä jotenkin hirveän rajoittavaa. Että jotenkin mä en niinku itse halua sitä niinku tehdä kauhean tiukaksi. Että ainakin itse kun mä teen, niin toki käytän tosi paljon niinku, just kierrätysmateriaaleja ja sitten semmoisia vanhoja juttuja ja näin. Että aika vähän mä niistä ihan siis sellaista uutta sitä varten ostettua tavaraa käytän, mutta et jos me niinku ruvettaisiin määrittelemään sitä, niin missä sekin raja niinku menee. Että jos mulla on vaikka suurin osa siitä mun tekemistä junkiksesta käytettyä ja vanhaa tavaraa, ja sitten vaikka joku 10% siitä on niinku uutta sitä varten ostettua, tai niinku, ei nyt välttämättä sitä varten, mutta niinku sit kuitenkin tämmöistä uutta askartelutavaraa tai muuta, niin onko se niinku sit riittävä, että missä ne menee ne määrittelyn rajat, että kun nehän on tosi tavallaan niinku harmaata aluetta kokonaan se semmoinen, että ei ole mitään sääntöä olemassa siitä, että mikä se olisi se raja, että milloin sit ei enää voisi niinku käyttää sitä junkkis-sanaa. Ja sitten niinku, tämäkin on oikeastaan tavallaan, mä mietin sitä tuossa just aikaisemmin, että jos ne niinku, jos on lähtenyt siitä siis joku 20 vuotta sitten tai ehkä jo aikaisemminkin, niin tavallaan siitä, että käytetään vaan just sitä semmoista vanhaa ja vähän niin kuin roskatavaraa ja näin, niin se on vaan niin kuin kehittynyt tässä aikojen saatossa. Ja silleen tämä niin kuin tämä luovuus tavallaan mun mielestä toimii. Et siinäkin mielessä mun mielestä on niin kuin hassua, että vedetään niin kuin hirveästi niitä rajoja. Et mä ehkä mietin enemmän tavallaan, että mikä voisi olla semmoinen niin kuin vertailukohta sille. Mä ajattelin ihan joku niin kuin taide. Että jotkut taidemaalarit ja tämmöiset, että kun on näitä eri taidemuotoja, niin nekin on niin kuin kehittynyt sitä kautta, että tavallaan joku on lähtenyt oikeastaan vähän niin kuin rikkoa rajoja. Että on ollut joku tietty tapa tehdä sitä, vaikka ihan nyt just puhutaan maalaustaiteesta, niin on ollut joku tietty tapa, millä tavalla sitä pitää tehdä. Ja sitten joku onkin niin kuin löytänyt semmoisen jonkun niin kuin tavallaan oman tavan tehdä sitä. Sitä on voitu paheksua sinä aikana, kun tämä taiteilija on ollut niin kuin elossa. Mutta sitten myöhemmin niin kuin, niitä onkin ruvettu niin kuin jotenkin arvostaan enemmän ja tavallaan niin kuin, siitä on saattanut syntyä just ihan joku uusi taidesuuntaus tai jotain muuta. Että tavallaan se, kun nämä on kuitenkin luovia prosesseja, mitä me tehdään, että kun me tehdään näitä junkkiksia, niin mä en halua ainakaan itse itselleni niin kuin asettaa semmoisia rajoja, että mä en saa tehdä näin tai näin, koska silloin se tavallaan mun mielestä tappaa sitä semmoista luovuutta, mikä on mun mielestä se, mistä tavallaan saa sen ilon siinä tekemisessä, että kun mun ei tarvitse miettiä, että mitä mä oon tekemässä tai mitkä ne mun rajat on, vaan mä voin
tehdä ja käyttää mitä tahansa materiaaleja niissä. Niin tämä on ehkä niin kuin mun mielestä semmoinen ehkä niin kuin isoin semmoinen juttu, mitä mä haluaisin että niin kuin ihmiset enemmän miettis. Tuossa mä kohta näytän sitä kirjaa, minkä mä ostin sieltä kierrätyskeskuksesta. Ja tähän väliin mä niin kuin vähän halusin vaan ottaa tämmöisen pienen hetken. Itse asiassa tuossa mä näytän, kun mä leikkaan noita naruja tommosilla teräväkärkisillä saksilla, mutta kohta mä näytän, kun mulla on toi tommonen, mikä nyt on niinku ompelujutuissa ehkä osalle tuttu se semmoinen ratkoja, niin sillä saa kans tosi kätevästi just noita niinku lankuja leikattua noissa. Et toi on tosiaan se kirja. Ja kohta mä näytän sit siitäkin tarkemmin, mutta tuossa mä halusin vaan näyttää just sitä vuotta, että näitähän on niinku on vanhempia ja sit uudempia versioita. Et mä sanoisin, että ennen 60-lukua tehdyt on niinku ehkä ollut mun mielestä itse parhaita. Että nuo kuvitukset on tosi nättejä. Että sitten nekin on niinku muuttunut noissa. Ja tätä versiota mulla ei ole ollut aikaisemmin. Että tässä oli enemmän näitä tämmöisiä niinku kasveja, mitä voisi omassa puutarhassa niinku laittaa, kukkasia ja muita. Niin kuin siinä taisi lukeekin puutarhakasvit vai mitä siinä oli. Niin tätä mulla ei tosiaan, että mulla on niitä semmosia luonnonvaraisia ollut. Että toi oli silleen kiva. En oo siis jo aikaisemmin tuommoista nähnyt. Että ajattelin, tai siis tuossa sitten kattelinkin tuolta Antiquariatreista noita, mutta tosiaan taisi olla siinä semmoisen 8 euron 10 € hujakoilla, niin sitten kun siihen tulee vielä nuo postikulut, niin nämäkin saattaa sitten välillä olla aika arvokkaita, että tolleen sitten kun niitä just löytää jostain kierrätyskeskuksesta tai muusta, niin saattaa edullisestikin löytää. Siinä on vain just se ongelma, että kun ei siellä kierrätyskeskuksella ja kirpparilla ja muualla ole aina välttämättä aikaa lähteä käymään ja sitten sielläkin se tarjonta vaihtelee, niin on sitten vähän silleen haasteellista välillä löytää näitä. Joo, mutta nyt palataan sitten taas aiheeseen. Mun mielestä oikeastaan tämän niin kuin ongelman ydin on siinä, että meillä ihmisillä on semmoinen tarve niin kuin määritellä ja tehdä erilaisia kategorioita ja niin kuin nimetä asioita, että me voidaan niin kuin käydä keskustelua niistä. Ja sitten se luo sen, että tavallaan monesti kun ne asiat on vaikka, että on tavallaan tietyt ääripäät, että se asia on tavallaan niin kuin janalla. Et hyvä esimerkki mun mielestä on se, että jos puhutaan tummaihoisista ja vaaleaihosista, niin sitten ne ihmiset, jotka on tavallaan siinä ihan janan niin kuin tavallaan keskivaiheilla, niin miten sitten heidän kohdalla se asia niin kuin toteutuu, miten he esimerkiksi mieltää itsensä ja niin edelleen. Tämä on niin kuin niiden määritelmien ongelma, että jos on hyvin semmoinen niin kuin, no tavallaan niin kuin mustavalkoinen ajatus asioista, että on niin kuin joko tai. Ja ei voi olla niin kuin tavallaan siitä välistä mitään. Mutta mä ymmärrän sen, että ihmisillä on tarve niin kuin nimetä niitä asioita ja määritellä niitä. Ja sitten just kun me tiedetään ne määritelmät niin kuin valmiiksi, niin silloin me voidaan käydä niistä keskustelua. Ihan yksinkertaisia esimerkkejä on esimerkiksi, että me puhutaan vaikka, että on auto. Me tiedetään, mikä on auto. Sitten siitä on olemassa erilaisia määritelmiä, on rekka-auto tai vaikka bussi tai näin. Ja me tiedetään senkin niin kuin tavallaan määritelmä. Mutta sitten jos siellä olisikin joku semmoinen niin kuin välimuoto, mikä ei olisi oikein vaikka niin kuin kumpaakaan. Tai sitten just niin kuin esimerkiksi useimmathan meistä ajattelee, tai niin kuin, että kun mielessä näkee auto, niin siinä on vähintään se 4 rengasta. Mutta entä sitten, onko se oikeasti auto, jossa on 3 rengasta? Miten se, niin kuin se määrittely tavallaan tapahtuu, niin loppupeleissä se on kuitenkin tavallaan siinä meidän omassa mielessä. Osittain se tapahtuu tietysti tässä tavallaan siinä sosiaalisessa vuorovaikutuksessa ja niin kuin ympäristössä, missä me eletään, siinä kielessä, mitä me käytetään ja niin edelleen, niin ne määrittelyt tavallaan niin kuin tulee sitä kautta. Mutta mun mielestä ne määritelmät tekee just sen ongelman
Et monesti meistä tulee niinku sokeita sille, että on olemassa näitä tämmöisiä määrittelyjä. Ja sitten me ei niinku havaita sitä, että se ei olekaan ihan välttämättä niin mustavalkoinen se asia, vaan että siellä on semmoinen harmaa alue siellä keskellä. Ja sitten näistä junkiksista tai askarteluista tai askarteluun liittyvistä tämmöisistä termeistä, niin se on harmi, että sit joskus joissakin tapauksissa mäkin olen just tästä nimenomaisesta asiasta nähnyt erinäköisissä sosiaalisissa medioissa aika niin kuin tavallaan semmoista voimakastakin keskustelua siitä, että joku niin kuin haluaa määritellä ne rajat näin ja sitten joku toinen on niin kuin eri mieltä. Ja sit keskustelusta niin kuin helposti kääntyy semmoinen jotenkin niin kuin vihamielinen ja semmoinen, että ei noin tehdä ja ei toi ole niin kuin junkkis ja niin edelleen. Niin mä en niin kuin haluaisi nähdä sellaista keskustelua ja sellaista niin kuin toimintaa tässä tämmöisessä niin kuin, yhteisössä, missä me niin kuin jaetaan tavallaan meidän omia luovia tuotoksia. Et niin kuin mä tuolla aikaisemminkin sanoin, niin mun mielestä semmoinen rajojen laittaminen rikkoo ihan hirveästi sitä semmoista niin kuin luovuutta ja iloa. Et kyllä mä niin kuin näkisin, että varsinkin jos on kyse vaikka jostain hyvin nuoresta henkilöstä, mitä kanssa tietysti varmaan näissä askartelupiireissä paljon liikkuu, tai muuten hyvin semmoinen vaikka herkkä ihminen, niin kyllähän se saattaa sitten tehdä niin, että hän ei sitten enää ikinä tee junkkiksi. Ja se on niin kuin mun mielestä myös semmoinen tosi harmi, että mä ymmärrän senkin, että ihmiset niin kuin, jos he tekee jotain juttua ja he on niin kuin mieltänyt hyvin niin kuin tarkasti sen, että mikä se on. Ja he on niin kuin itse omassa mielessään sen hyvin tarkasti määritellyt, että näin se menee. Ja sitten kun joku muu tekeekin niin kuin eri tavalla, niin kyllähän siinä herkästi syntyy se semmoinen, että niin kuin tavallaan halutaan pitää se oma puoli siinä asiassa ja että ei sitä tehdä noin ja että eikö sä tiedä ja näin, mutta että kun on kyse tämmöisestä luovasta prosessista, niin mä haluaisin unohtaa sen semmoisen, että niin kuin pitäisi ruveta jotenkin ohjeistaan toisia, että miten se asia on. Että jos me nyt oikeasti palattaisiin siihen mun esimerkkiin vaikka niistä taidemaalareista, niin jos ei ne rikkoisi niitä rajoja ja tavallaan kokeilisi niitä omia sen semmoisen luovuuden rajoja ja näin, niin paljon taidetta olisi jäänyt syntymättä. Ja sitten se ilo nimenomaan siitä luovuudesta ja siitä, että saa tehdä tavallaan asioita ilman niitä rajoja. Ja ilman sitä, että tarvii niinku hirveästi miettiä sitä, että no mitäköhän nyt muut ajattelee siitä. Onkohan tämä mun juttu niinku hieno? Onkohan tämä mun juttu nyt yhtä hieno kuin jonkun toisen? Et se semmoinen vertailu mun mielestä myös on niinku, voi olla hirveän haitallista. Kyllä mä niinku haluan kannustaa ihmisiä siihen, että jos niinku, tämä on tavallaan niin hölmöä, kun me puhutaan jostain askartelusta, joka ei tavallaan ole niinku minkään sfäärin semmoinen niinku iso juttu. Ja näin, että ehkä sitä askartelua nyt ei voi edes nähdä semmoisena taiteena. Toki mun mielestä niinku jotkut on siellä rajalla, jolloin me voidaan puhua, että ne on niinku taidetta, mutta niin siinä mielessä on vähän niinku hassu keskustelun aihe, mutta että siitä huolimatta ja tavallaan oikeastaan just sen takia, koska askartelu on monelle meistä, mä tiedän, että se on mulle itsellekin semmoinen tavallaan se arjen semmoinen henkireikä, että voi tehdä mitä haluaa, milloin haluaa tai tavallaan, että sitten kun on se vapaapäivä, niin sitten saa tehdä niitä omia kivoja juttuja. Eli oikeastaan se, mihin me niinku tässä tavallaan tullaan, niin on se, että mä haluaisin, että tavallaan tämä askarteluyhteisö ja nämäkin sosiaalisen paikan mediat, missä mä itse liikun liittyen näihin askarteluihin, niin pysyisi semmoisena niin kuin positiivisina paikkoina,
ja niin kuin semmoisena, missä tavallaan niin kuin kannustetaan enemmänkin toisia, pidetään semmoista niin kuin hyvää mieltä yllä ja annetaan tavallaan niiden kaikkien luovuuden kukkien kukkia. Et kun että jos joku tekee jotain juttua eri tavalla kuin mä, niin eihän se ole millään tavalla multa pois. Et se tapa, millä mä teen niitä juttuja, niin se on niin kuin mun ja se joku toinen voi tehdä niin kuin toisella tavalla. Et vaikka mä niin kuin tuossa vähän sanoin siitä, että kun se vertailukin voi olla tosi haitallista, että jos rupeaa hirveästi niin kuin vertailemaan siihen, että onkohan nämä nyt niin kuin oikeanlaisia ja oikealla tavalla tehty ja onko mä nyt käyttänyt oikeita materiaaleja, onkohan nämä nyt yhtä hyviä kuin muiden ja mitäköhän ne muut ajattelee, niin parhaimmillaan sitten kuitenkin se voi olla sitä, että kun saa sitä palautetta ja se palaute onkin positiivista, niin se niin kuin kannustaa jatkamaan. Ja sekin niin kuin just, että kun mä sanoin äsken, että kun tämä voi monelle olla semmoinen oma kiva juttu, mitä niin kuin tehdä, niin sitten ne semmoiset vastoinkäymiset, että kun jokaisella tulee se hetki, että voi olla epäileväinen, että onko tämä nyt niin kuin hyvä, ja sitten sä laitat sen jonnekin niin kuin sosiaaliseen mediaan näkyville sen sun jutun, ja sä et ole niin kuin itsekään ehkä ihan varma siitä, ja näin, ja sitten sä saatkin jotenkin kauhean niin kuin negatiivisia, tai jopa ei nyt välttämättä negatiivisia, mutta niin kuin kuitenkin sellaisia kommentteja, että eihän no esimerkiksi nyt vaikka tässä junkkisjutussa, että eihän toi nyt ole mikään junkkis, ja miksi sä oot käyttänyt siinä niin kuin uutta materiaalia tai jotain tämän tyyppisiä kommentteja, niin kyllä se niin kuin vie sen ilon siitä askartelusta ja varsinkin siitä jakamisesta. Et ehkä semmoinen henkilö sitten vielä jatkaa niin kuin tekemistä, mutta sitten se ei enää laita niitä kuvia. Ja sitten se ei saa sitä iloa, minkä saa siitäkin, että voi jakaa tavallaan tämän harrastuksen muiden sellaisen kanssa, jotka tekee samoja juttuja. Koska se on myös mun mielestä, niin kuin nyt varsinkin jotenkin, mä selkeästi huomaan sen, kun mä oon näitä YouTube-videoita tehnyt, että vaikka mä edelleen sanon, että eipä siellä hirveästi niitä kommentteja ole, mutta kuitenkin niin sit se jakaminen, mä haluan silti jakaa. Mä tiedän, että niitä videoita katsoo jotkut. Mä tiedän, tai mä toivon, että niistä niinku saa sitä sellaista inspiraatiota ja iloa ja niinku semmoista, mitä nyt, mä tiedän siis itse, että mä saan ihan hirveästi, kun mä katselen niinku muiden YouTube-videoita, niin sieltä saa niinku ideoita ja inspiraatiota ja niinku innostuu jostain vaikka uudesta jutusta ja ihan esimerkkinä just esimerkiksi nämä junkkikset, että niin kuin mä näytin sitä mun ihan ekaa junkkista, että kyllähän mä silloin siis tosiaan ajattelin, että mä lopetan kokonaan. En enää ikinä tee, ei ole mun juttu, en osaa, en pysty. Niin sitten kun mä vaan kattelin niitä niin kuin videoita, tavallaan ehkä opin enemmän siinä, kun kattelin. Ja sitten toisaalta mä myös, niin kuin, kun ne oli vaan mun mielestä niin ihania ja nättejä sitten, kun mä oon niin kuin ollut semmoinen päiväkirjoittajatyyppi, että mä halusin siihen tarkoitukseen niitä niin kuin lähinnä itselleni tehdä, niin sitten mä vaan lähdin kokeilemaan uudestaan. Niin tavallaan sitten sekin, että muistettaisiin se, että mieluummin niin kuin kannustetaan ja niin kuin positiivisen kautta kuin se, että jotenkin kauheasti arvosteltaisiin toisen tekemiä. Ja tietysti sitten on eri asia, jos joku vaikka kysyy neuvoa, niin sittenhän se on ihan fine, että se meitä niin kuin neuvoo ja antaa ohjeita ja näin, mutta että tämä luovuus on vaan semmoinen sara, mikä niin kuin, mikään ei niin kuin tapa sitä luovuutta enemmän kuin se, että saa negatiivista palautetta. Ja just semmoista, että ei toi on, niin kuin, toi on ihan hirveä tai että ei toi ole se oikea tapa tehdä tai niin kuin, niiden sanojen ei edes tarvitse olla mitään kauhean isoja, mutta että ne voi mennä joskus tosi syvällekin. Niin sen takia mä niin kuin toivoisin, että se semmoinen positiivinen ilmapiiri niin kuin pysyisi ja että kannustetaan ja niin kuin tavallaan osallistutaan asioihin ja niin kuin ollaan kiinnostuneita siitä,
millä tavalla niin kuin muut tekee juttuja. Opitaan toisilta ennemmin kuin että arvostellaan. Niin se on ehkä semmoinen kans, niin kuin, minkä mä haluaisin, että tavallaan jäisi myös sinne teidän kuuntelijoiden niin kuin mieleen ja niin kuin ajatuksen tasolle. Että jos niin kuin itse sitten lähtee miettimään noita asioita. Mutta musta rupeaa tuntumaan, että mä tässä ehkä vähän niin kuin toistan itseäni ja olen yrittänyt tässä kovasti keksiä puhuttavaa. Mulla oli tunnin verran suurin piirtein videomateriaalia, mutta nyt tosiaan laitoin tolleen tuplanopeudella, niin sittenhän se väheni semmoiseen puoleen tuntiin. Mutta en ole nyt ihan puolta tuntia tässä höpissy, mutta katsotaan, jos joskus tulisi taas sitten joku semmoinen kiva tämmöinen juttelun aihe, niin tehdä sitten lisää tämmöisiä videoita. Mutta tämä oli ehkä semmoinen aihe, mikä niinku aina silloin tällöin tosiaan on niinku itsellekin tullut niinku uudestaan ja uudestaan esiin. Viimeis mun mielestä törmäsin jossain, kun mäkin olen muutamissa noissa suomalaisissa junkkisryhmissä, niin siellä jossain oli niinku tätä keskustelua siitä, että mikä se on ja mikä se ei ole, että siitä määrittelystä. Niin kyllä mulla aina vähän niin kuin nousee jotenkin karvat pystyyn ja rupeaa niin kuin ärsyttämään, että miksi tästä niin kuin pitää käydä keskustelua. Tai niin kuin se keskustelukin vielä on ihan niin kuin ok, jos se pysyy semmoisena niin kuin asiallisena. Mutta sitten kun se rupeaa menee siihen, että se on semmoista hirveän negatiivista, niin sit se ei ole enää niin kuin musta ok. Et kuitenkin suurin osa meistä on ihan silleen aikuisia ihmisiä ja muuta, niin että osattaisiin niin kuin sitten ottaa huomioon sen toisenkin osapuolen tunteet. Et ehkä toi sosiaalinen media on vähän niin kuin semmoinen paikka, mikä sitten välillä tekee meistä vähän semmoisia niin kuin sokeita ja kuuroja, kun me ei nähdä sitä toista osapuolta, ei ehkä edes tunneta sitä, niin sitten siellä on helppo ehkä vähän kärkkäästikin sanoa. Ja sitten kun me ei nähdä sitä toisen tunnetilaa ja sitten tietysti kun se on vaan mustaa valkoisella, että ne meidänkään tunnetilat ei tule siinä näkyviin, niin se on aina vähän semmoinen omanlaisensa miinakenttä. Mutta tosiaan jos tulee mieleen vaikka joku semmoinen asia, mistä haluaisitte, että mä vähän juttelisin, niin saa ihmeessä laittaa kommentteja tonne alle, koska kyllä mulla on niin kuin muutama semmoinen asia, mistä mä haluaisin vielä vähän jutella, mutta näitä tämmöisiä jutteluvideoita tulee varmaan aika harvakselta. Mutta sitten kun keksii jonkun kivan ja sopivan jutun, tietysti liittyen siis nimenomaan näihin askarteluihin mielellään, niin kyllä mä sitten tämmöisiäkin videoita ihan mielelläni teen. Mutta kiva tosiaan, jos taas jaksoit kuunnella loppuun asti mun tämmöisiä hölmöjä höpötyksiä. Ja nähdään taas. Moi!